Tervetuloa Suomen sijoittajakansa jälleen kerran uuden sijoituskästijakson pariin ja tällä puolella meidän Joe Rogan tyyppistä studiota tuttuun tapaan Kevin Van Dessen. Tervetuloa munkin puolesta. Tässä vieressä istuu Teemu Liila ja vieraana tänään meillä suomalaisten talousasioista puhumassa suomalainen TV-juonteen mediaääni Ivan Puopola. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Mä oon tosin puoliksi italialainen, tämä kannattaa aina muistaa. Mä oon syntynyt siis Italiassa Joo. ja saanut silloin Italian kansalaisuuden, mutta sitten muuttanut Suomeen vähän alle ikäisenä ja siihen aikaan piti hakea Urho Kekkoselta, niin sitten sain no. Urho Kekkoselta Suomen kansalaisuuden myös. Mutta hei, no niin. ihan loistavaa, koska me päästään tästä sopivasti meidän ekan lämpökysymyksen pariin, joka just liittyy tähän sun italialaiseen taustaan. Eli sulla on sukunimi Puopolo ja... Me ollaan saatu sellaisia huhuja, että joskus on lausuttu jollain tapaa vähän väärin, niin voit saavaa, että minkälaisia eri variaatioita sun nimestä on keksitty. Joo, mä en usko, että mä oon ikinä saanut vielä oikein kirjoitetulla nimellä postia. Se menee aina väärin. Tyypillisimmät väärinkirjoitukset ja ääntämykset on puopola tai puopala tai puopalo. On, Nämä on kolme kaikkein yleisintä. Mutta sitten mä oon kyllä saanut postia. Vähän vielä mielikuvituksellisimmilla nimillä. Okay. Parhaat, mitä mä muistan, on siis Ivan Puupallo ja Ivan Puolapuu. Miettinyt silleen, että kuka ikinä onkaan kirjoittanut sitä kirjettä siellä Kelasta tai mistä se nyt tulikaan, niin, niin ehkä silloin on kuitenkin tullut meitä, että onko se, onko se oikeasti puupallo. Miettinyt. Ja mä luulen, että se saattaa olla... Ihan sama, mutta on ihan hauska mennä. Joo, ja mahtavaa. Tarkkasilmäisimmät ehkä spottas, että on sama studio, kun missä me oltiin neuvottelija, Sami mietti sen kaa, Ja Sami tuossa sanoi, että muistakaa kertoa, että, että taas nauhoitellaan neuvottelijastudiossa. Niin onko tämä neuvottelijastudio vai onko tämä studio? Vai puupallostudio. <tä <tä> no riippuu, keneltä kysytään, että Sami varmaan mielellään omi itselleen tämän. Tota, mutta... Me ollaan tosiaan siis neuvottelija, eli Sami Miettisen kanssa tässä samassa studiossa vuokralla tai täällä tiloissa. Ja tota, tämä menee 50-50 jaolla, että mainitsee kumman tahansa, niin se on aina oikein. No niin. no. Okei, okay, kuulostaa hyvältä. Sulla on paljon tämmöisiä sivaltavia mielipiteitä ja, ja tota, no meille ihan, ihan loistavia ja mä ajattelin sit sen takia heittää tämmöisen lämpökyssäri, että kummat on älykkäämpiä, oikeistolaiset vai vasemmistolaiset? Tämä on ihan selvää, että oikeistolaiset, koska, koska siis L johdonmukaisuus ja loogisuus automaattisesti johtaa oikeistolaisuuteen. Siis mä oon ihan vakavissani tässä, koska tämä selittäisin sille lyhyesti. Eli ää, Vasemmistolainen ajattelutapa on täynnä kaksoistandardeja. Kun tulee vastaan kaksoistandardi, niin he ei kutsu sitä kaksoistandardiksi, vaan sanoo, että tämä on eri asia. Tässä okay. tapauksessa se menee näin. Se on yleensä noin, mutta tässä nimenomaisessa se on juuri näin. Mutta jos me, jos me mennään vasemmistolaiseen ajattelumaan sisään, niin se ei, se ei sieltäkään ole kaksoistandardi, koska kaksoistandardi on tämmöinen niin kuin, kuin tuplastandardi, vaan siinä tapauksessa, että edellyttää johdonmukaista 12-standardin voi olla vain johdonmukaisessa päättelyssä läsnä. Ja vasemmistolainen ajattelu ei ole johdonmukaista, vaan sydämen ääni kertoo, mikä on oikein ja mikä on väärin. Ei johdonmukaisuus. Mm. Että tuossa tulee epäjohdonmukaisuus, se ei ole mikään epäjohdonmukaisuus, koska sydämen ääni siinä hetkessä kertoi, että sen kuuluu mennä näin. Ja ulkoa käsin katsottuna tämä ajattelu on siis idioottimaista. Se on, se on, se on täynnä epäjohdonmukaisuuksia. Ja nimenomaan kaksoistandardeja. Ja kaksoistandardi on sen takia tärkeää, että johdonmukaisessa päättelyssä, kun me törmätään kaksoistandardiin, niin me ei toimita niin, että me yritetään keksiä, miksi se on eri asia, vaan me muutetaan päättelyä sellaiseksi, että se on yhdenmukaista ja johdonmukaista. Niin ulkopäin katsottuna tämä vasemmistolaisuus on sen takia jatkuvasti idioottimaista, mutta sisältäpäin katsottuna heidän sydämenänsä kertoo, että se on oikein. Välillä se on sellaista, niin kuin musta tuntuu, että moralisointia. Että moralisoida tavalla, että taas sinä, Petteri Orpo, olet kaikkia köyhiä tai heikompi osasia vastaan, vaikka se ei ollut se pointti. Mm. Mutta mut nyt mä haluan silti haastaa sua vähän, että eikö oikeistolaisuudessa ole sitten kaksoistandardeja olemassa, et on. Siis mä oon miettinyt tätä, että, että kyllä niitä varmastikin on, tai siis on, mutta jostain syystä ne on vasemmistolaisuudessa selvemmin läsnä. Mä oletan, että se johtuu siitä, että... Vasemmistolaisuus on väärässä, <coughs> vai mitä <coughs> no, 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 <coughs> väärä, se, se on selvä, mutta, mutta, <coughs> mutta siis siinä on myös sellainen, että oikeistolainen ajattelutapa on tietyllä tavalla julmaa ja kylmää ja numeroilla pelaamista. Ja mat ja siellä on matematiikka enemmän läsnä ikään kuin. Ja matematiikka on johdonmukaista. Se on siis, jos matematiikka voi olla kaikenlaista, siinä voi olla kaikkea huonoa, muuta, mutta se ei koskaan ole ristiriitasta. Se on aina ristiriidatonta. Ja koska tämä matematiikka on, on niin kuin elimellisesti enemmän oikeistolaisuudessa läsnä, niin se johtaa automaattisesti siihen, että se päättely on johdonmukaisempaa. Ei se toki aina ole. Tästä mulla hyvä esimerkki on, kun mä sananvapaudesta, vouhotan paljon, ja mulla on sitten seuraajia, jotka on tietenkin sitä mieltä, hyvä puolue, sananvapaus, jee, jee, jee. Hmm niin vähän aikaa sitten itsenäisyyspäivänä, kun PKK, eli tämä tuo, tuo, siis kurdien vapautusjärjestö marssi täällä Helsingin kaduilla oman lippunsa kanssa, niin sehän kiellettiin. Siis poliisi kiesi sen lipun liehuttamisen täällä. Ja nämä samat ihmiset, jos on vasemmistolainen järjestö ja terroristijärjestöksikin luokiteltu EU:ssa, ssa niin nämä samat ihmiset, jotka niin ponnekkaasti kannattaa sananvapautta, niin oli kuitenkin täysin valmiita kieltämään tämän PKK-lipun heiluttamisen vain siitä syystä todennäköisesti, että sattuu olemaan vasemmistolainen se. Mm. Eli tässä tulee tämä kaksoistandardi sitten sieltä käsin. Mutta tota, mä oon samaa mieltä tästä moralisoinnista, että musta tuntuu, että se on tietynlainen ikään kuin papiston jatke. Eli siinä, missä oli aikaisemmin papit kertoivat, mikä on oikein ja mikä on väärin, niin nyt, nyt se ei ole enää pappien tehtävä varsinaisesti, se on pikkusen sivuun ja siellä, siellä on tota vasemmistolaiset on korvannut sen. Se on usein vasemmistoälymystö äly, jostain, tiedät sä, kirjallisuustieteen laitokselta tulee kertomaan sen. Okei, onko oikeistolaiset sitten vähemmän moraalisia kuin vasemmistolaiset? Öö, tätäkin, mä, siis mun mielestä oikeistolaisuus on moraalisempaa. Tämä tää liittyy siihen, että tää on, mä joudun selittämään tätä pitkän kaavan mukaan, mutta sitten leikatkaa liian pitkä. No. Eli vasemmistolaisuuteen kuuluu kehitysusko. Eli ajatus siitä, että, että me kuljemme koko ajan kohti parempaa maailmaa. Ja, ja hän puhuukin tämmöistä historian oikealla puolella. Jos sä oot historian oikealla puolella, niin sinä jätät niinku väärät asiat taaksesi. Vena, siis vasemmistolaiset puhuvat historian oikealla puolella. Kyllä, jos näin. Hei, tässä niin, on se, pieni epologi, se Sä voit olla tämän. historian oikealla tai väärällä puolella. Ja sä oot väärällä puolella silloin, kun sä vastustat Progressiota, mitä he kutsuvat progressioksi, siis kehittymiseksi. Ja kun joitakin asioita on aikoinaan siis ovat kehittyneet, niin ne on jätetty tavallaan taakse ja niihin ei enää palata. Se on, se on jo. Se aika meni oli ja meni, ja nyt me mennään eteenpäin. Tällaisia on, muun mm. muassa, siis sanotaan vaikka aborttikysymys on hyvä. Eli kun abortti on joissakin maissa laillista, niin ajatellaan, että se asia on ratkaistu. Me emme koskaan enää palaa siihen mm. kysymykseen. Okei, nyt kun tämä on se ajatus, että tähän ei palata, niin tämä on tietyllä tavalla demokratian vastainen ajatus, koska demokratiassa, kun. Ihmiset saa äänestää ja päättää, niin nehän voi päättää ihan mitä tahansa. Ei ole mitään historian oikeata suuntaa, on ainoastaan enemmistön päätöksiä. Ja ne voi mennä ihan mihin tahansa suuntaan, milloin hyvänsä. Ne on aina oikein, koska ne on, ne on enemmistön päätöksiä. Ja koska vasemmistolaisen suuteen kuuluu tämä tietty kehitysusko ja oikea suunta, niin jos kansa päättää väärin, niin se ei käy. Siellä taustalla on koko ajan tietty haluu ikään kuin estää näitä vääriä päätöksiä sillä tavalla estää demokratian toteutumista. Tällä tavalla vasemmistolainen ajattelu pyrkii viemään suojaan normaalilta debatilta kysymyksiä, jotka on norma ihan, ihan normaalin debatin alla. Ja tässä me tullaan siihen moraalisuuteen. Eli jos on niin suoraselkäinen ja moraalinen tyyppi, niin sanotaan, että, että me väitellään tästä. Ja, mm. ja katsotaan sitten, että kumpi voittaa. Ää, vaaleissa se selviää. Mm, Eikä yritetä viedä niitä suojaan sillä tavalla kaikenlaisilla kommervenkeillä, perustuslain suojaan tai, tai milloin minkäkin suojaan. Eikö toi, onko tuo vähän risteävä sen suhteen, että ollaan tutkittu, että oikeistolaiset on konservatiivisempaa. Ja sitten jos miettii konservatiivisuutta, niin että siellä ne vanhat arvot olisi pysyvämpiä. Mm. No mä ajattelen, konservatiivinen hän on siis säilyttävä, tai se on äh, sellainen tyyppi, joka ajattelee, että jos on jotakin havaittu hyväksi, niin ei mennä. Kovinkaan hepposin perustein muuttamaan silloin sitä toisenlaiseksi. Mm. Ja sitten taas vasemmistolainen tai ei-konservatiivinen olisi valmis purkamaan kaikki rakenteet aina tuosta noin vaan ja muuttamaan ne toisenlaiseksi. Tämä on semmoista ytimellinen ero, mutta se ei sinänsä liity ehkä oikeistolaisuuteen tai vasemmistolaisuuteen, koska jos menet sanomaan vasemmistolaisille, että hei, että tehdään myös semmoinen progressi, että lakkautetaan yle, niin ne on erittäin konservatiivisia. Sitä ei saa missään tapauksessa lakkauttaa. Se on hyväksi havaittu ja siinä pysytään ikuisesti. Ei, nyt meidän täytyy mennä eteenpäin ja Joo. just tuosta ylestä puheen ollen, niin sä oot ollut paljon just median parissa töissä, paikkarilla mm -hmm. ja ylellä, niin onko sun mielestä... Tällaiset mediat puolueellisia. On, on tietenkin. Siis ei siksi, että se olisi mitenkään ylhäältä käsin ohjattua, että alkakaapas toteuttaa vasemmistolaista agendaa tai mitään sellaista, vaan sen takia, että toimittajat keskimäärin on. Ja miksi toimittajat keskimäärin on, se johtuu siitä, että ne on suhteellisen korkeasti koulutettuja mutta erittäin huonosti palkattuja. Ja jos ne olisi hyvin palkattuja, niin ne olisi silloin oikeistolaisia jossain tota lentelemässä yksityishelikopterilla, eikä parantamassa maailmaa. Siihen, siihen liittyy siis semmoinen tietty maailmanparantamisen parantamisen eetos journalistin ajattelumaailmaan. Ja tota, sitten kun se yhdistetään tähän kohtuullisen heikkoon palkkaan ja muuhun ja semmoiseen sydämen äänen kuunteluun, niin silloin sitä muodostuu vasemmistolainen okay. maailmankuva. Oletko muuttanut sun poliittista suuntautumista sen jälkeen, kun sun oma palkka on lähtenyt nousemaan, vai sä aina ollut sitä samaa mieltä, kun mulla itsellä on vahva fiilis, että mun moraali on tietyssä paikkaa ja se mun palkkataso ei vaikuttaisi siihen, mitä mä äänestän. Mä vakaasti uskon tähän, niin onko sulla tämä palkka ohjannut sitä sun? Vaikea sanoa, vaan mä en ole ollut ehkä poliittisesti edes aktiivinen millään tavalla tai valveutunut niin kauan, että mä pystyisin tuohon vastaamaan, mutta se on varmaankin selvää, että mun oma asema vaikuttaa kyllä siihen. että jos kuvitellaan, että mä yhtäkkiä mun, mun asema romahtaa, se on tämä tulotaso tippuisi, mä jäsin työttömäksi ja jotenkin omaisuus katoaa ja muuta, niin muuttuisiko mun ajattelu siinä vaiheessa vasemmistolaiseksi? En, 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 kyllä, en kyllä, mitenkään pysty uskomaan. En mäkään pysty, ää, ei joo, ei. Mä luulen, että se on siis, tämä on kiinnostava tämä moraaliasia siinä, koska siis mun moraali, mä katson olevani moraalinen, erittäin korkea moraalin omaava ihminen, mutta mun moraali sanoo, että et yksilöllä tulee olla paljon vapauksia ja oikeuksia, ja niitä ei saa viedä siltä pois. Ja silloin, kun se ajatus on tämä, niin siitä seuraa esimerkiksi korkea omaisuuden suoja. Mä ajattelen, että missään nimessä yksityis, yksityisen ihmisen omaisuuteen ei saa puuttua. Ja liian korkea verotus esimerkiksi on sellaista. Mm. Tai kaikki verotus itse asiassa on sellaista. Okay. Ja, mutta, mutta että jo, johonkin pisteeseen saakka se on hyväksyttävää varastamista, sanotaan niin. Okay. <laughs> jos me hypätään nopea tuohon mediaan. Sä oot ollut eri isoissa mediayhtiöissä duunissa. Ikään kuin kurkinut sieltä niin kuin behind the scenes, että miltä se homma oikeasti näyttää. Onko sun mielestä media... Suomessa yleisesti ottaen luotettava? Ja onko merkittäviä eroja eri mediayhteyden välillä, että joku olisi luotettavampi kuin toinen? Öö, siis niissä faktatiedoissa, mitä media välittää, niin media on luotettava. Siis tämmöiset, puhun nyt ikään kuin suurista medioista, eli mm. Yle-Helsingin sanomat, MTV ja niin poispäin. Ne on tarkkoja sen kanssa, että suurimmaksi osaksi että faktat ei ole pielessä. Mutta media ei ole luotettava, mitä tulee mielipiteiden moninaisuuteen tai maailmankuvien tämmöiseen moninaisuuden levittämiseen. Että jos journalismilla on kaksi tehtävää minun mielestä, että kertoa asioita ja kertoa mielipiteitä monipuolisesti, niin tässä jälkimmäisessä ne ei ole luotettavia. Ne ei kerro monipuolisesti mielipiteitä, eikä kaikkea sitä, mitä saatavilla on. Ja se, se voi liittyä johonkin, mä en tiedä, median keskittymiseen. Mä oon törmännyt siis toimittajakunnassa – sellaiseen ajatukseen, että et on ikään kuin oikeita ja vääriä mielipiteitä. Heillä on siis tämmöinen ajatus, ja se liittyy alentajan kehitysuskoon. eli, eli jos, jos on kehityskulku, joka kulkee oikeaan suuntaan, niin mikäli ajattelet väärin tästä poikkeavasti, niin se ei kuulu agendalle. Ja se suljetaan silloin pois sieltä, semmoisia ihmisiä haastatellaan, niitä näkökulmia ei tuoda mitenkään esiin, ja silloin me päädytään tämmöiseen yhden mielipiteen hegemoniaan helposti, mikä mun mielestä Suomessa on, ei se nyt ehkä ihan yhden mielipiteen hegemonia ole, mutta hyvin hyvin vasemmalla, mm, ja, ja kaikki siitä pikkusenkin poikkeaa heti äärioikeistoon. Okei, Joo on nyt. Aina on vasta lämpörikin. Niin, kunnolla, ollaan kunnon lämpimiä. Tähän, tähän semmoinen niin lyhyt, <laughs> täsmällinen vastaus. Yhteen on nykyään jonkin verran tämmöisiä monimuotoisuustavoitteita. Esimerkiksi meidän tavoite on, että meillä tulee olemaan vaikka 2025 vuoteen mennessä 50 prosenttia naisia ja 50 prosenttia miehiä töissä. Onko nämä tavoitteet sun mielestä hyviä vai huonoja ja miksi? Öö, huonoja? Tai jos mä kysy, kysyisin ensinnäkin, että miksi te haluatte nämä, mitä sulla on väliä teille? Mä en tiedä nyt tästä tavoitteesta. <tos> <tos> mä en tiedä yhtään, mistä kävin puhumaan. Se oli varmaan esimerkki. Ai, ai, siis 50-50 vai? Ne. Niin. siis esimerkiksi, mutta siis aika, aika usein niinku pyrkii, että niillä on vaikka about yhtä paljon naisia ja miehiä töissä, niin kuin monimuotoisuustavoitteita. Joo. Tai, tai vaikka tietyt etnisyydet niin paljon edustettuna yhtiöissä. Niin, mä tiedän kyllä. En mä ymmärrä, mikä se tavoite on. Minun mielestä yhtiön tavoite on tuottaa voittoa osakkeenomistajille. Ja kaikki päätökset pitäisi tehdä siltä pohjalta, että onko se optimaalinen tapa edistää sitä tavoitetta, eikä sitä, että minkä näköisiä tai minkä sukupuolen edustajia siinä yhtiössä on töissä. Mm. Tässä mä kyllä menisin tuonne, kun tämmöinen oikeisto liberaali olen, niin, niin tota, ajattelen, että markkina vapaa markkina ohjaa kyllä lopulta sen tehokkaaksi siten, että, että ajatellaan, että meillä olisi niin kuin kaksi yrittäjää, joista toinen on rasisti ja toinen ää, ei ole rasisti. Ja nyt sitten tuolla on valtava määrä potentiaalista työvoimaa mustia ihmisiä ja homoja ja ties mitä, joita tämä rasisti ei hyödynnä. Niin silloin se taistelee huomattavasti pienemmästä työvoimapuulista, ja sitten siellä on kilpailija, joka palkkaa sillä silloin työvoimaa enemmän tarjolla, joten se voi pudottaa heidän palkkaansa ja niin poispäin, hänen tuotteensa on edullisempia kuin tämän. Eli tämä, tämä rasisti maksaa rasismistaan, ja loppujen mm. lopuksi sen, itse asiassa pitäisi mennä konkurssiin koko yrityksen. Mm. Ja sillä tavalla sen vapaa-markkinatalouden kuvittelisi ohjaavan ilman mitään tällaisia Tota, pakkoja, ulkoja, ulkoa luotua pakkoa sen, sen just siihen, mihin sen pitääkin. Mun mielestä tällainen pakko on epätasa-arvoista nimenomaan. Mm. Että sanotaan, että sulla pitäisi olla joku mies tai nainen, koska sitten se rekryprosessi on silleen, että me ei nyt voida ottaa naisia tai me ei voida ottaa miehiä, vaan otetaan se paras henkilö. Niin se on no mun mielestä suurimmaksi osaksi tähän aina mennyt, mutta mm. nyt on ihmeellisiä tavoitteita, että sukupuolella olisi mukaan merkitystä. Ei sillä pitäisi olla merkitystä mun mielestä. Mä se joskus näin, että... Että tota, niin epätasa-arvoisilla lopputulemilla ei ole mitään väliä. Että va vaikka koko eduskunta olisi pelkästään naisia, mm. niin se on ihan ok, kunhan kaikilla on mahdollisuus yrittää. Kyllä, kyllä. Ja se riittää. Joo. Hypätään nyt pitkästä lämppäosuudesta. Lämpää pitää katsoa, jos meidän editorit miettii, että nyt tätä pitää pätkiä, mutta itse aihe suomalaisten talousosaamiseen. Joo. Ja aloitetaan sille, että onko sun omien empiiristen havaintojen pohjalta, niin onko suomalaiset hyviä talouden kanssa vai ei? – No siis jos mä ihan vaan ajattelen mun omaa tuttava piiriä, niin ei ole hyviä. Siis tyypillisin virhe, mihin, mihin mä törmään, missä hyvänsä sijoituskeskusteluissa on liiallinen varovaisuus, tai, tai sanotaan näin, että riskien ylikorostaminen. Hmm. Eli kun kaikki tietää, että sijoittamiseen liittyy riskejä, niin niiden riskien ajatellaan aina toteutuvan, ja sen hmm. takia ei, ei, ei sijoiteta yhtään mihinkään, koska tässä on se ja tämä ja tuo riski ja tuo ja tuo ja tuo, ja, ja tota… Mä oon mun lähipiirille esimerkiksi joutunut, siis, en mä tiedä, mutta tuntikausia vääntämään kaikenlaisia käppyröitä ja numeroita ja osoittamaan, että ymmärrätkö, että tämä on sinulle kannattavaa. Ja mm. sitten kun lopulta mä oon saanut ihmisiä sijoittamaan ja ne on tajunnut näkeet, näkee, että se tuottaa, niin mä muistan kun mun tyttöystävä sanoi, että joskus aikoinaan siis, että ei tätä aikaisemmin hänelle kerrottu? Siis että tämähän on tämmöinen niin kultakaivos, josta voi lappaa rahaa. Se oli tosin ennen tätä pörssiromahdusta nyt, mutta kuitenkin, niin mä sanoisin, että se on huono mm. just, just tämmöisten seikkojen takia. Ja varmaan sitten koulussa opetetaan ja muuta, niin mistäpä sitä ihmistä voisi osata? Ja sitä luullaan aika nopeasti huijaukseksi, että jos jollain voi tehdä rahaa, niin se on huijaus, mutta kun tosiasia on, että talous kasvaa ja se ihan itsessään, että kun moni uskoo sen, että meillä on inflaatiota, kun kaikki näkee, että eurojuusto ei todellakaan, sitä ei voi kutsua enää eurojuustoksi, kaikki näkee sen, mm. mutta sitten ei uskota sitä, että mitä jos ne firmat, kun ne on vienyt tämän niihin hintoihin, niin se taas kasvattaa niiden tuloksia ja se, että niin teknologia kehittyy, kasvattaa firmojen tuloksia, talous, talous kasvaa, mm. eli tavallaan sä voit hyötyä siitä, että sä oot omistaja. Sen sijaan, että sä oot pelkästään kuluttaja. Mutta se on ihan tämähän onkin ikuinen arvotus, että mistä se lisäarvo lopulta tulee. Miten on mahdollista, että, että kaikki vaan aina vaurastuu. Niin. Jos me pannaan, pannaan pokeri, kun me nyt, jos pannaan pokeripöytä pyörimään, ja sinne siinä on kymmenen pelaajaa, annetaan heille tietty määrä rahaa, niin se raha pyörii sen pyramidin sisällä, kunnes paras on vienyt kaiken. Niin. Ja se siitä. Kukaan hmm. ei, se yksi ei varsinaisesti ehkä vaurastu kokonaismielessä, vaan vie muiden rahat. Mutta, mutta taloudesta jostain syystä tuntuu tulevan lisää. Koko ajan, että kaikille on enemmän jatkuvasti. Mutta tämä on tärkeä havainto, koska se ei ole nollasummapeli. Niin, ei Ja ihmiset kuvittelee loogisesti, tai niin kuin, jos sulla ei ole tietoa tarpeeksi, niin se on loogista kuvitella, että se on nollasummapeli. Ja silloin, jos mä sijoitan rahaa ja teen, niin se on joltain muuta pois. Se on Kyllä. huijaamista, se on epäettistä. Et, et se on ehkä semmoinen... Niin premissi siellä takana, mikä sitten ohjaa. Mutta mistä se tulee? Se, se, se tulee tehokkuuden, tehokkuuden ne, lisääntymisestä ne. Ne. loppujen lopuksi. Tietysti jos ajatellaan, että jossain vaiheessa saavutetaan kenties piste, jossa, jossa ei voi enää tehostaa. Kaikki on tehokkainta mahdollista. Mutta mut siihen on varmaan aika pitkä matka. Jos miettii vaikka jotain energiantuotantoa, niin vaikka joku Öö, että energia on M MC toiseen, niin että kuinka paljon niin massassakin energiaa, miten me ei vaan saada sitä irti. Kyllä. Meillä on niin kun, ihan niin nano nanopikkuskriikkinen osa siitä niin energiasta, mikä me voitaisiin käyttää tällä hetkellä oikeasti hyödyntä, niin me hyödynnetään siitä tosi pieni osa tai jotain, kuinka öö, kuin nopea ihmiset pystyy liikkumaan paikasta paikkaan. On niin hirveästi asioita, että musta tuntuu, että me ollaan vielä aika sille baby stepsiin, että kuinka paljon me voidaan vielä tehostaa. Luultavasti ja tekst, ainakin toistaiseksi kaikki teknologiset innovaatiot, niin ne tehostaa niin älyttömästi koko ajan mm. toimintaa. Että tota. Mutta se on mm. tietyllä tavalla mysteeri, mutta se kuitenkin on, niin se on. Ja, mm. Mutta oli jännä, että, että tai en ole, mä en ole yllättynyt, että sä olet sitä mieltä, että suomalaiset on huonoja talouden kanssa. Mutta se on jännä, kun ja minä ei tavallaan jaeta sitä empiiristä havaintoa, vaikka me tiedetään, että suomalaiset on ehkä aika huonoja talousasioissa. Mm. Mutta me, me tuotetaan sijoituskästiin, meillä mm. on suurehko tai suuri, sijoittamista kiinnostunut yhteisimme ympärillä, ketkä sparrailee näistä asioista. opiskelen tuotantotaloutta, ja mm. kauppista, me ollaan yliopistossa, porkat sijoittaa, ne on kiinnostunut taloudesta. Niin me eletään vähän niin semmoisessa kuplassa, että asiat menee nyt paremmin ja porukat ymmärtää, mutta todellisuudessa ehkä me vaan siirrytään koko ajan syvemmälle semmoiseen kuplaan, mikä ymmärtää taloudesta. Ja sitten mä en sitten tiedä, kuinka päin helvettiä niin kuin sitten siellä se ulkopuolella asiat todellisuudessa on. Joo, niin. te elätte tuollaisessa ihanassa vaaleanpunasta vaalean sinisessä oikeistokuplassa, että tervetuloa vain journalistien pariin, niin huomaatte, että tämmöistä on, yeah. on, olemassa. No siis Antti Rinne, SDPn siis entinen puheenjohtaja, silloin oli pääministeri, niin hänestä julkaistiin elämäkerta, niin hän siinä kertoi, siis enää, että hän ei ole koskaan sijoittanut. Hänen ei ole tarvinnut sijoittaa ikinä. Ja tämä on siis se asenne, mm. mikä... Jussi, Jussi Halla, Hallahan itse asiassa sanoi, että Mun mielestä osakkeisiin sijoittaminen oli ok, mutta, mutta korkoihin niin korkojen avulla rahan tekeminen olisi epäeettistä. Siis valtion, lainoihin vai? vai? Niin, mm. niin. vaikka valtion, miksei yrityslainoihin, niin. Et, et se olisi jotenkin epäeettistä. Ja siinä oli joku ihan niinku logiikka taustalla, mutta se kuulostaa mulle ehkä vähän no, liikaa tuollaisen niin, niinku vanha, vanhan, Suomikin nyt näköjään tarvii sitä lainaa semistin, niin ei sitä kukaan edes lainaamassa niin. sit, jos kukaan ei saisi tehdä tuottoa. Mun, mun mielestä tollainen niin kuin johtopäätös on, niin kuin, mä en tiedä, että mistä se voi repoussia. Ja, ja mä oon aina ajatellut siis, että, että äh, rahan tekemiseen tai tämän markkinalogiikkaan ei kuulu moraali. Ei, ei koskaan kuulu miettiä sitä, mikä on oikein tai väärin, vaan miettiä sitä, miten, miten maksimoidaan tuotto. Mm. Ja nyt sitten, jos, jos tota noin niin nämä moraaliset olennot ympärillä, eli lainsäätäjät on sitä mieltä, että tässä on jotain väärää, niin säätäkö sitten semmoiset laitteet, että tätä ei saa tehdä. Mutta yritysten tai sijoittajien tai kenenkään kontolle mun mielestä ei pidä vyöryttää ikään kuin, että okei, okay, tuon tuo on laillista ja, ja, parempi tuotto, mutta se on moraaliton, täällä tee sitä. <sum> ei kukaan noudata, tai siinä on mitään järkeä sellaisessa ajatuksessa. Must, musta monesti unohdetaan se, että silloin kun kansa pystyisi vaurastumaan ja kaikki opetettaisiin sijoittaa ja että se tuotaisiin yhteiselle agendalle, niin silloin olisi paljon enemmän hyviä seurauksia ja se olisi varmasti tasa-arvoista. Me oltiin seuraamassa sijoittajamessuilla tällaista paneelia, jossa oli eri puolueiden edustajia, oliko siellä kokoomuskeskusta, Persut ja SDP. Mm. Niin en muista sanasta sanaa, joten on pahoilla, niin jos menee vähän pieleen, mutta se SDP-viesti oli kutakuinkin se, että kun mietittiin osakesäästötili 2.0, pitäisikö sellainen olla, eli olisi vielä nyt, kun siinä on se katto 50 000 euron raja, että pitäisikö se olla vielä, niin kuin, että sitä rajaa ei olisi ollenkaan. Kannustettaisiin kaikkia sijoittaa, niin hän taisi vihjata siihen suuntaan, että se ei vetoisi heidän äänestäjiin, jos he kannustaisi ihmisiä sijoittamaan. Vaikka sen näki, että hänkin ymmärtää, kuinka fiksusta asiasta oli kyse, koska mm. tämä SDPn henkilökin oli älykäs kaveri. Kyllä. Se oli hyviä mielipiteitä, niin se on niin kuin ikävää, että tavallaan tämä on mun mielestä, missä konkreettisesti näkyy se niin moralisointi, vaikka se lopputulos olisi heikompi. Ja tässä on myös siis sellainen suomalainen, ehkä siis tämä talousosaaminen on yksi vaan siis numeroiden ymmärtämättömyys ja kaikki tämmöinen just korolle korkoa efektit sun mm -hmm. muuta. Mutta sitten ihan vaan tietynlainen vaurausviha. Siis mm -hmm. että, että, se, se on jo, siinä on jotain väärää, että, että, sul, että, sä oot vaurastunut ja menestynyt ja se on tämmöinen, miksi sitä kutsutaan, taiteilija Myytti ihanne, että jos elät näkkileivällä ja viet tyhjiä pulloja kauppaan, niin se on, se on niin kuin oikea tai aitoa elämää. Että Jetsetillä lentely ei kuulu tähän meidän hommaan. hollywood tähtiä juttuja. Kyllä. Niin, niin se semmoinen vaatimattomuus, pitäisi, siitä pitäisi päästä eroon ja ajatella, että, että tämä on hieno juttu. Sitä paitsi moraalisestihan voi ajatella vielä näin, rahan luomisesta, että siis, jos jollakin on rahaa, Steve Jobsilla on tai oli rahaa, niin eihän nyt tietenkään ne setelit missään hänen pankkitilillään makaa, mutta leikitään, että silloin kun seteleitä hirveä tukku, niin nehän on lopulta vain velkakirjoja, jotka, mm. jotka, se on saanut yhteisöltä. Eli se on antanut yhteisölle jotakin ja sitten vastineeksi on saanut tämmöisen velkakirjalla, se voi lunastaa jotain muuta joskus sieltä. Tämä on yhteisöltä. just tämä, onko se nollasumapeli vai ei. niin. niin. Mitä pitää uskoa, että se ei ole, niin sä voit kuvitella, että ihminen kukaan varakas on ehkä tarjonnut lisäarvoa muille ja tehnyt sitä rahaa. No sitä juuri tarten. näin. Niin, niin. Se onkin, Jobs on tarjonnut muun muassa kännykät kaikille. Niin, niin. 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 samat kaverit, jotka valittaa käyttää sitä iPhonea. Mm. Tai, tai siellä muutama kaveri olla Apple töissäkin, että mm. siellä niin. olisi paljon työttömiä. Kyllä, <laughs> kyllä. <laughs> Mutta mut tähän liittyen, että Teemu, sä oot kaivannut meille hyvää dataa kyllä. Täälle. Kyllä, nyt hypätään siihen. Nimittäin joku voisi ehkä ajatella, että no toihan on oikeasti moraalitonta, mutta hei, me kaivettiin dataa ihan tässä, että miten suomalaiset nyt käyttää rahaa. Mm. Eli kun me puhuttiin siitä sijoittamisesta, niin itse asiassa tuplasti enemmän suomalaiset käyttää rahaa alkoholiin ja yhtä paljon, kuin sijoituksiin menee tupakkaan ja rahapeleihin. Eli me vähän niin kuin tuetaan yhtä ainutta yritystä, veikkausta mm. tässä nyt, tai alkoa. Alkua. Ka kahta yritystä, Valtiota. veikkausta. Niin veikkausta ja alkoa tuetaan mm. paljon enemmän kuin se, että me sijoitettaisiin ja yhdessä vaurastuttaisiin ja nyt moralisoidaan niitä, ketkä sijoittaa. Niin... Mun, mun, on, mun on pakko sanoa tähän, että noin rahapelit. Siis ei ole tyhmempää asiaa tässä maailmassa kuin hedelmäpeli. Mm. Kuka helvetti käyttää rahaa hedelmäpeliin? Mä keksin niinku fiksumpia use case amfetamiinin niinku ostamiselle kuin hedelmäpeleihin. Kyllä. Kolikoiden tunkemiselle. Niin siis jos miettii, että niinku, se kone on ohjelmoitu, että sä häviit sillä, niin täytyy olla kyllä vittu juusto, että laittaa silti siihen rahaa. <lain> no tässä on siis, ihmiset, tässä tulee itse asiassa se, mä etukäteen teille sanon, että pokeri on opettanut mulle. Mä oon siis pelannut ehkä kuuntelee ja katsojat ei tiedä, niin kerron sen, sen sen takia, että olen pelannut pokeria pikkusen vajaa 10 vuotta, vuodesta 2007, ehkä 17, 18 saakka ammatikseni tai puoliksi ammatikseni, mitä se nyt haluaa ajatella, että suur, ehkä suurempi osa tuloista tuli kuitenkin pokerista. Mm. Niin, niin, tota, ää, se on opettanut mulle elämästä kaikenlaista, ja yksi merkittävä juttu on pitkä aikaväli ja varianssi. Ja tätä ihmiset ei ymmärrä, eli siis esimerkiksi hedelmäpelistä, niin se on tietenkin sen palautusprosentti, on ehkä sanotaan vaikka 80, niin jos syötät sinne sen, se sylkee 80 ulos, mm. joten se 20 jää sinne jonnekin. Mm. Periaatteessa sen voisi ajatella näin, että edempä peli toimisi niin, että sä menet siihen, syötät sinne sen, sitten musiikki soi ja valot vilkkuu puoli tuntia, sitten sylkee sen 80 ulos. Mm. Se on sama, sama lopputulos. Mm. Ää, niin. Mutta kun ihmiset, mä yritin selittää tätä mun tyttärelle ja, ja tota, sen ensimmä, sen mä näin kun se ajatteli, että mutta kun joku voittaa. Siis kun aina, että jos se jakaa kuitenkin sen 80 euroa sieltä ulos, niin sehän silloin voi sattua epätasaisesti niille pelaajille, jotka tulee siihen koneen ääreen. Ja joku saattaa saada vaikka koko 80 euroa, kun se oli laittanut sinne euron. Mm. Niin se vaikuttaa voitolta, koska puuttuu odotusarvon käsite. Ei, ei Odotusarvo on jatkuvasti sen 20 pinnaa negatiivinen ja jokainen sijo, sijoituspäätös tuottaa sen 20 prosentin tappion niin, keskimäärin. No. Mutta kun tämä ajatus ei ole selvä, niin silloin tämmöiset yksittäiset voittohetket tuntuvat voitoilta, vaikka niin. ne sitä oikeasti ole. Onko sun mielestä nyt veikkauksen tukeminen tai no alkon tukeminen tuplasti enemmän kuin suomalaisten yritysten tukeminen, niin onko se sun mielestä moraalisempaa niin kuin moni väittää? Mm. Mitä tarkoitat veikkauksen tukeminen? Niin, siis... veikkauksen tukeminen, että syötät rahaa sinne koneeseen, kun yleensähän nämä on, käsittääkseni, pienempi tulosia, ketkä pelaa näitä rahapelejä. Niin kuin ihan selkeästi, että veikkaus taitaa pitää eniten peliautomaatteja siellä, missä on vähempi tulosia, ja niitä on ruokakaupoissa jostain kumman syystä aina, aina en sitäkään juttu ymmärrä, mutta se, että nämä ihmiset on Hyvin todennäköisesti yleensä niitä, ketkä ei sijoita hmm. ja ketkä moralisoi niitä, ketkä sijoittaa, mutta he tunkevat tätä rahaa suoraan sille yhdelle yhtiölle eli veikkaukselle. Niin. Äh, no, mun on vaikea ajatella sitä ehkä moraalittomuutena. Se on epätoivon niin kuin sanelemaa toimintaa, että yritetään voittaa jotakin yeah. ja, ja niin poispäin, eikä ole mitään muita väyliä. Mä voin muuten varmistaa, että on moni ollut kasinolla niin pelinhoitama ja oin Blackjackia ja, ah, ja, ja, ja tota, rulettia ja kaikkea tämmöistä niin kyllä siinä oli semmoinen niin kuin kiiluminen silmissä, että, niin kuin, että, täältä tulee nyt vaikka ensi kuun vuokra. Kyllä. Sitten mä näin keissejä, kun ne hävisi ensi kuun vuokran silleen, että niin kuin ne itkisin pöydässä. Ja sitten vähän ne Ke, – Kerä sitten se, ja sitten ne lisää rahaa siihen pöytään. No – Aivan. Eli tuossa siis, no siis moraalitonta, se on, se on veikkaukselta. – Niin, kyllä, kyllä. – mm. tai, tai kasinolta. Mulla on muuten kasinolta hyvä esimerkki, siis siellä kun rulettipöytä on. Niin rulettipöydässähän siinä on 36 37 ja 0, vai 36 ja 0? 36 ja 0, eli 37 sektoria yhteensä. Mm. Ää, ja tota, me tietenkin tiedetään, että jokaisen sektorin, tulemisen todennäköisyys on 1 se ei, mikään ei muuta, mikään mahti maailmassa ei voi sitä muuttaa. Ja totta kai veikkaus tämän tietää, ja se, on miten, se on ihan selvä. Mm -hmm. Mutta on laittanut sen viereen siis semmoisen taulun, siihen ruvetta pöydän viereen sellaisen valotaulun, jossa näkyy muistaakseni 15 viimeistä numeroa, ja sitten siinä näkyy, onko se punainen vai musta, onko se odds vai, parinen vai paritoinen, yeah. niin poispäin. Ja sehän on vaan sen takia, että kun pelaaja menee siihen ja panee sinne panoksen nyt kakkoselle, sitten tulee kakkonen. Se ensin tuottaa sitä taulua, sitten panee kakkoselle ja sitten tulee kakkonen. Niin tämä pelaaja on taipuvainen ajattelemaan, että se on hänen taitoaan. Hän katsoi tuolta taulusta ja pystyi päättelemään ja, ja kakkonenhan sieltä tuli. Eli veikkaus tällä tavalla huijaa, ilmiselvästi niin kuin johtaa pelaajia harhaan tämmöisillä kaikenlaisilla vilkkutauluilla siellä. millä ei mitään tekemistä ne. sen lopputuloksen kanssa. kyllä. Ja. Ja suurin pointtihan tässä just oli, että ilman muuta veikkaus on siis se moraaliton, mutta se, että niinku keskitytään enemmän siihen, että moralisoidaan vaikka sitten näitä sijoittavia ihmisiä, kun sitten. No kyllähän veikkausta onneksi nyt niinku aika paljon niinku kritisoidaankin, mm. että et, et, et tavallaan et se sijoittaminen itsessään on oikeasti hyvä asia. Toi siis, se, mä, siis mä en käsitä, mitä, mitä, millä tavalla sijoittaminen voisi missään tilanteessa olla moraaliton, että sä Joo. kannat itse sen riskin siitä omasta sijoituksestasi. Kyllä. Ja niin kauan kuin se on laillista, niin se on ok. Mm. ja en, en, mä tajua, mikä siinä voisi olla moraalitonta. Jep. Teemu on tota, meille vielä vähän lisää dataa niin kuin suomalaisten sijoittamisesta, mutta nyt niille kaikille kuuntelijoille, jotka haluaa tehdä tuottoa rahoilla, mutta nyt ei ehkä sitten halua ottaa niitä osakkeiden riskejä, niin me esitellään jakson sponsori, nimittäin Trade Republic. Ja Trade Republic, niin kuin moni tietää varmaan, niin on online-välittäjä, mutta niiltä tuli justiinsa Suomeen säästötili, joka tarkoittaa, että ne antaa sille lepäävälle rahalle 2 prosentin korkoa tai 2 prosentin tuottoa ja tämmöistähän ei mikään suomalainen iso pankki anna, ei pääse lähellekään tätä lukua, joten jos haluatte tehdä rahaa myös sillä rahalla, mikä lepää tilillä, niin käykää tsekkaa Trade Republic tuolta meidän jaksokuvauksesta. Kyllä, ja tosiaan ne tilastot, niin suomalaiset on Ruotsi selkeästi jäljessä tässä sijoitusvarallisuudessa. Ylläri-bylläri taas Yllärin. vaihteeksi. <coughs> niin, kello tuli yllätyksenä. Eli Suomalaisista 46 prosentilla on osaketta ja Hesarin mukaan ja Ruotsissa vastaava luku on 62 prosenttia. Suomalaiset sijoittaa suht, suht hyvin vielä osakkeisiin, mutta sitten kun ruotsalaisilla on niin paljon enemmän tuota rahastoomaisuutta, ne ruotsalaiset murskaa suomalaiset tästä, mm. tässä kategoriassa, niin mitä meidän nyt tulisi tehdä matkin Ruotsi? Niin, ei siinä, siis mä, mä tekin siis Kouluun pitäisi saada oppiaine, joka on sijoittaminen tai vaurastuminen tai jotain sellaista. Mm. Ja yksinkertaisesti opettaa lapsille, kuinka se homma toimii, mistä se raha tulee ja miksi, mikä se logiikka siinä on. Ja Kyllä ihmiset sitten, kun ne, kun ne, ne riittävän kauan selittää sellaisenkin, joka ei tiedä mitään mistään, niin kyllä se sen, että jos nyt on normaali järjellä varustettu ihminen, niin tajuaa, mistä sitä tuottoa sitten lopulta tulee. Mm. Ja näin poispäin, niin se on mun mielestä se ensimmäinen. Ja sitten näähän on aika hyviä esimerkiksi Nordnet ja sen tyyppiset, jotka on tehnyt sen sijoittamisen hirveän helpoksi, niin matalan kynnyksen jutuksen, niin ei tarvitse juurikaan tehdä kauheasti mitään sen, kun vaan lämät rahat sisään ja kattelet, kun hmm. tapahtuu. Kyllä. Ja, ja tota, plus, että sitten se Imago, ne koko ajan parantaa tavallaan sen sijoittamisen Imagoa, että siellä on hyvät tyypit töissä ja, hmm. ja tota, sen semmoista Martin Paasit pitää podcastia ja muuta. Niin sillä tavoilla, että kyllä teidän sukupolvi on jo ihan niin kuin tavallaan alkaa olla voittajien puolella kyllä. tässä pikkuhiljaa. Ja onneksi niin. se, sekin on ihan tilastollinen fakta, että naisia tulee koko ajan enemmän, että nyt niin kuin nuorissa taitaa olla aika lailla, että miehiä ja naisia on yhtä paljon. Tässä mm. mun mielestä se on siisti juttu, koska naiset on ollut arempia aikaisemmin sijoittaa niin kuin selkeästi ja nyt kyllä. se on niin kuin, että myös naiset sitten on uskaltautunut tähän, niin se on loistava juttu. Kyllä, mutta kyllä tuossa pitää, mä oon katsomassa tuota, tuota, semmoista Netflixistä semmoinen Madoc, mikä sen, tiedättekö se toi toi? Mä en ole katsonut sitä. Ei, kun, ei se ollut Madoc, kun miten, mikä sen kaverin nimi nyt on, mutta anyway, M Madoff, kun se on vain? Madoff. Madoff. Mikä? Madoff, joo, joka siis teki tämän maailman kaikkien oikein suurimman pontsihuijauksen Yhdysvaltojen tai Wall Streetillä rakensi sen. Ja niin siinä kuitenkin pitää muistaa siis se, mun mielestä tämä liittyy rahapeleihin, pokeria ja kaikkeen, missä ikinä liikkuu rahaa, siellä on aina – joku, joka yrittää käyttää sitä väärin. Ja sen takia siis se tietty, tietty terve epäily on ihan all right, mutta se vaan suomalaisilla se, se ylikorostuu se riskin, riskin tota noin niin liiottelu siinä. Mm. Joo, ihan Kyllä. samaa mieltä. Löydettiin muuten mielenkiintoinen fakta kaupallisen yhteistyökumppanin Sorterin blogista nimittäin. Tähän nyt kun ollaan otettu vähän tilastoa, että miten Suomessa sijoitetaan pariskunnat sijoittaa enemmän kuin singut. Tämä oli mulle ihan uusi juttu. <coughs> no, mä en tiedä, Mist, se niin mi, mistä lyö kaksi, kaks päätä yhteen, niin ollaan yhdessä paljon fiksumpi. Niin. Nee. Ja en, olisiko se, että sinkulaiset menee kaikki rahat tota, ja Tinder-profiilin siihen tota, maksulliseen versioon niin. tai niin, niin, saattaa. Siin, siinä voi olla ihan hyvä logiikka kyllä. <coughs> Joo. Tota, vähän koulut. Koulussa ei opeteta ihan hirveän paljon taloust, taloustaitoja, niin Varmaan olet sitä mieltä, että niihin tulisi keskittyä enemmän, sitä on varmaan turha kysyä. Mm. Mutta miten? Aina, aina puhutaan taas, että pitäisi tehdä paremmin, mutta kukaan ei kerro, että miten ne pitäisi tehdä paremmin, niin kerro nyt se meille. No, siis mä opettaisin yksinkertaisesti sijoittamista ja säästämistä. Eli siis talouden. Millä, millä, millä asteilla, mistä lähtee? Ihan vaikka ekalta luokalta lähtien. Tietysti okay. se pitää silloin se sisältö säätää semmoiseksi, että ne lapset sen ymmärtää. mutta kyllähän se on mahdollista. Mutta onhan meillä nyt jo lukiossa yksi yhteiskuntaopin kurssia siellä on yksi aukeama sijoittamista. Vai, joo, joo, okay, joo. vai oliko se yksi kappale itse asiassa? Niin, mutta ehkä jotain siis tiedät sen lego kun sä olet yhden lego ja ne odottelet, vaikka tulee kaksi tilalle tai jotain sellaista. Niin, niin, niin tavallaan en me, niin kuin, välttämättä ole ala se juttuhan ei ole siinä, että ne ymmärtää, että miten ne laskee jonkun osakkeen käyvän arvon. Niin, vaan, ei tietenkään. Joo. Vaan, vaan ehkä justiinsa, koska siinä on paljon harhakäsityksiä ja semmoisia, isomman kokonaisuuksien, kokonaisuuksien, ikään kuin väärin ymmärtämistä, niin kuin tämä nyt monta kertaa tullut, että onko se nollasummapeli vai plussummapeli, niin, niin, jos alettaisiin ymmärtää sitä, että talouden systeemi tuottaa lisäarvoa ja miten se nyt opetetaankaan, mä en ole mikään opettaja, niin sitten ehkä pikkuhiljaa kasaantuu semmoinen ymmärrys, että ehkä se ei ole epämoraalista, että mä annan rahaa, niin kuin, että mä saan jotain yhteen osakkeita ja sitten alkaa tuottaa mulle rahaa ja että, et mä en ota sitä joltain toiselta pois. Niin. Kyllä niin. se on ihan OK ymmärtää aluksi väärin. Mä luulen, että kaikki sijoittajat on ymmärtänyt aluksi, että vaikka osingonmaksu on jotenkin ilmastaa hyvää siihen päälle, vaikka todellisuudessa osinko ei luo ollenkaan lisäarvoa muuta kuin sitten, että verot joutuu maksaa siinä, mm. että se osakekurssi teoriassa aina putoaa sen osingon verran. Niin se on ihan ok, että ne aluksi ymmärretään hyvin yksinkertaisesti. Siitä kaikki lähtee liikkeelle. Tavallaan, Kyllä. että se voisi lähteä just alakoulussa, että anna yksi lego-palikka, niin saat kaksi. Mm. Sellaista niin säästämistä ja sijoittamista. Kyllä. Jot jotain semmoista, ylipäänsä sen logiikan ymmärtäminen ja sisäistäminen, mistä, mistä siinä on kysymys. Että, että Varmaan, en mä tiedä miten iso prosentti, mutta erittäin iso, yli 80 prosenttia suomalaiset, on ikinä ajatellut koko asiaa. Mm. Että niille ainoa tapa säästää, on siis säästötili, että se pannaan sinne tilille ja, ja sitten, niin kuin mä väitän, että suurin osa ei edes tulee ajatelleeksi tai ymmärrä sitä, että jos et tee rahalle mitään, niin, niin se on tappiota koko ajan. Niin, niin. Ja. Sähän hävit rahaa säästötilillä, kyllä. että se on niin mielestäni niin suurin riski, mitä on olemassa rahalle, että sitä ei laita mihinkään. Kyllä, kyllä. Meillä oli yläasteella, meillä oli itse asiassa, mutta oli aika spessukeissi, meillä oli opettaja, joka sitten tunnilla Kerto meille, että heillä on niin osakkeita olemassa ja niihin voi sijoittaa ja että tätä ne suunnilleen tarkoittaa. Ja sitten me mentiin meidän tietokoneluokkaan, koska ilmeisesti sen verran vanhat oli vielä tietokoneluokkiin, mä en ole varma, että onko se enää mikään juttu. Mutta sitten oli semmoinen nettisivu, että me voitiin ikään kuin leikkirahalla ostaa niitä osakkeita. Ja sitten me päätettiin, että mä ostan tota ja tota ja sitten me katsottiin tyli ensi tunnilla, että miten oli pärjännyt. Ja siinä kohtaa, ja se oli musta se mielenkiintoista ja vähän niin iskosti semmoista mielenkiintoista aihetta kohtaan, niin Mun mielestä tommosia pitäisi olla paljon enemmän ja se ei pitäisi olla, että meillä oli hyvä opettaja, vaan se pitää olla just, että se on rakennettu tähän niin kuin opetussuunnitelmaan. Mm. Mä tiedän, että silloin kun, silloin kun sä olit nuori, niin mm. oli, oliko silloin mitään niin kuin, talouden hallinta- tai sijoittamiseen liittyvää juttu. En mä muista, että olisi koskaan ollut mun kouluuralla missään kohtaa mitään puhetta mistään talouteen liittyvästä. Että tota, mä oon kaiken, siis kaiken, mitä mä olen, olen taloudesta ikinä oppinut, on pokerin kautta. Ja se liittyy ihan vaan siihen, että kun mä pelasin pitkään pokeria, niin siellä, siellä pyörii sellaisia ihmisiä. Ne on sijoittajia ja ne on rahan kanssa jatkuvasti tekemisissä. Mm, ja, ja sieltä se tieto on sitten mulle tullut. Että ilman sitä, niin en mä tietäisi yhtään mitään. Mm, joo, ja, ja siis kun kouluissa, kun ei se juttu, nyt me puhutaan paljon osakesijoittamisesta, mutta eihän sen tarvi olla, että näin sijoitat osakkeisiin. Silleen, että ne on helppo googlata, mutta just semmoinen, talouden hallinta. Et se on kuitenkin aika yksinkertaista, että saat palkkaa ja sitten haluat käyttää sit vähemmän kuin mitä se palkka on ja sitten sulle jää vähän ylimääräistä menoja varten ja sitten sijoitat sitä ja se tekee sulle rahaa. Se niinku high-level-konsepti on tosi helppo. Kyllä. Niin. Ja sitten sama, sit samaan aikaan olet poliittisesti aktiivinen ja pyrit painamaan veroprosentin mahdollisimman alas. <lain> niin, kyllä. kyllä. <lain> Eli sä vihaat, on, Se on profit. se on sä vihaat veroja totta kai. Mä vihaan veroja sydämeni pohjasta. Et mun mielestä vero, verotus on... Varastamista. Ja. ja siihen pitää suhtautua, poliitikkojen pitää suhtautua verottamiseen varastamisena, koska siinä otetaan toisten ihmisten rahaa ja sillä tehdään jotain. Ja ymmärrän sen, että se on välttämätöntä jonkin tiettyyn pisteeseen saakka, mutta kun siihen suhtaudutaan varastamisena, niin sitä yritetään tehdä niin vähän kuin mahdollista. En mä halua varastaa varsinaisesti, mutta on vaan ikään kuin pakotettu siihen, että poliitikko. Kumma juttu on myös, että musta tuntuu, että poliittisissa keskusteluissa unohtuu aina se, että veroprosentin laskeminen voi merkittävästi lisätä verotuloja ja sitä verojen maksua, joka on niin kuin, mä en ymmärrä, että miksei sitä oteta niin useimmin pöydälle. ain puhutaan, että mistä saadaan rahaa, no nostetaan veroja, tai veroprosenttia nimenomaan, mm. niin ne nousee hetkellisesti. Mm. Mutta se, se, kun ollaan laskettu yhteisöveroja, on todistanut, että verotuloja tulee enemmän, niin se, että puututtaisiin rakenteisiin, eikä näennäisesti tehtäisi taas näitä niin kuin moraalisia päätöksiä, niin kuin Kyllä. Ja tuhota sitä koko tulevaisuutta. Ja Lafferin käyrähän tämän osoittaa, että, että jos sä nostat veroprosentin sataan, niin tuotto on, verotuotto on nolla silloin. Mm. Mutta mä oon miettinyt siis tämmöistä, että jos, jos omaisuuden suojan kannalta, eli, eli jos, jos veroprosentti jos mennään kysymään nyt poliitikoilta, että saako veroprosentti olla 100, niin kaikki sanoo, että ei saa, että se, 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 se rikkoo omaisuuden suojaa. No saako se olla 90, 80, 50? Paljonko se saa olla ennen kuin me siirrytään omaisuuden suojan rikkomuksen puolelle? Ja, ja kenelläkään ei varmaan ole siihen suoraa vastausta, mutta se tiedetään, että jossain kohtaa se tulee, koska 100 kerran on jo, on jo sen rikkomista. Niin, kyllä. Niin, Minusta pitäisi perustuslaissa suojata ihmisten omaisuuden sujasi, että veroprosentti ei saa missään tilanteessa, marginaaliveroprosentti eikä ansiotuloveroprosentti saa koskaan olla yli 50 esimerkiksi. Tiettäkö muuten, mikä on se maksimi Suomessa, mihin se niinku pysähtyy viimeistään? Onko, onko semmoista olemassakaan? Niin. En mä tiedä, ei, ei kai sellaista, siis se on poliittinen päätös, että kyllähän niin. se voidaan nostaa ihan minne tahansa niin, periaatteessa. No, no mutta periaatteessa onhan meillä vasemmistoliitosta ehdotettu jo tällaista sadan prosentin verotusta periaatteessa sillä, Omaisuuskatolla, Kyllä. onko se nyt miljoona vai viisi miljoonaa. Joka tapauksessa ihan järjetön, jos miettii, että suhteessa kuitenkin vaikka miljoona on hyvä, hyvä määrä rahaa, sillä elää oikein mukavasti, mutta se on suhteessa, paljon meillä on 40 000 suomalaista vai enemmän, kello on yli miljoona omaisuus, niin se, että me lyödään tollanen katto johonkin, niin mm. se olisi siinä se. se Sitten me oltaisiin niinku sitä ei menisi kovin hyvin. <laughs> mutta tämä on, tää, tota, sori kun mä palaan vähän siihen Joo, aikaisempaan moraalikeskusteluun, moraali mutta siis vasemmistolaisessa ajattelussa kollektiivi menee aina yksilön oikeuksien ja vapauksien edelle tarpeen vaatiessa. Ja, ja se, menee, se tekee sen kaikesta, tekee sen sananvapaudessa, omaisuuden suojassa, elinkeinon vapaudessa, jopa oikeudessa elämään, niin kuin jos katsotaan mitä kommunismissa on tapahtunut. Niin tällä tavalla... Mä pidän sitä moraalittomana siksi, että se koko ajan sotii yksilön oikeuksia ja vapauksia vastaan, mitkä minun mielestä on se, mitä pitää puolustaa ja moraalinen ihminen puolustaa. Ja ne tavallaan on aina valmiita tinkimään siitä, koska heidän ajattelussaan kollektiivi on tärkeä, yksilö ei ole tärkeä. Joo, mielenkiintoista. se meidän yksi ekoista että kumpi on fiksumpi ja sanon, että itse varmasti, että no totta kai oikeistolaiset. Niin itse asiassa... Onko sitä tutkittu? Kohta sä vedät se? Joo, en, en, en vedä tilastoja, mutta siis mä oon vähän miettinyt tota, koska jos mietitään vaikka erilaisia talousasioita ja, ja mitä nyt niin vasemmistolaiset ja oikeusalaiset täällä pallottelee keskenään, niin mun mielestä tosi usein se oikeiston mielipide on niin kuin objektiivisesti oikein. Ja, ja, ja sitten just tästä tulee, että, että, että mistä se johtuu, että, että voiko ne olla niin kuin älykkäämpiä tai mikä siinä on. Ja sitten mä aloittin miettiä, että, että onko siinä joku fundamentaalinen harhakäsitys, että sulla on joku premissi jossain pohjalla, joka sitten sen loppuargumentin. Mutta sitten yksi, mitä tai minä joskus palloteltiin, niin mitä jos me vaan painotetaan sitä taloutta ihan eri tavalla, mitä sitten vasemmisto, että meille se on se juttu, kun me mm. katsotaan politiikkaa, se on niinku että miten taloudessa menee. Mutta talous on vaikka se tavallaan rakentaa koko pohjan koko niin kuin yhteiskunnalle, mutta sitten se voi olla myös tietyissä silmissä aika sellainen niin marginaali asia, ja sitten sulla on niin kuin ympäristö- ja humanitaaristo-ongelmat ja kaikki tämmöiset, mm. niin kun niillä on niin selkeät periaatteet tavallaan niin kuin siellä vähän niinku kuin näinä sydämen puolella, mm. Eli, eli just että ihmisoikeus ja kaikki tämmöiset asiat, niin kun niiden on pakko tavallaan saada se puoli siitä semmoiseksi, niin niiden mielestä moraaliseksi painottaa, niiden on pakko kompensoida sitä logiikkaa talouden puolella. Voiska, Luultavasti, niin. Mutta voisiko tässä olla tämmöinen, että et mitä se jokaista niinku, älykkyyden puutetta, se on vaan tämmöistä tietoista priorisaatiota, jos yritetään niinku, pitää meidän usko kuitenkin niinku, ihmiskunnan älykkyyteen tällä Joo, siis no, tämä on tietenkin. Vähän vitsi tää, mutta, mutta siis e, siinä mä oon vähän eri mieltä, tai siis mä ajattelen maailmasta näin, että, että mielipiteet ei ole koskaan oikein tai väärin. On ainoastaan olemassa erilaisia mielipiteitä. Vasemmistolaiset mielipiteet on erilaisia kuin oikeistolaiset mielipiteet. Ja ainoastaan tosiasia väittäminen on olemassa oikeat ja väärät vastaukset. Maa kiertää aurinkoa, se on yksi tai nolla, se kiertää tai ei kierrä. Mutta mielipidekysymyksiin ei koskaan ole olemassa oikeita tai vääriä vastauksia, vaan ainoastaan erilaisia vastauksia. Ja siinä mielessä siis minun mielestä ei ole olemassa objektiivisesti oikeita mielipiteitä. Ne on tietenkin mun omasta mielestäni jotkut mielipiteet on oikein, mutta se ei ole objektiivisesti oikein. Ja, ja tota, tämä on mielestäni tärkeää ymmärtää sen takia, että, että ymmärtää sen, että, että Tosiasia väittämiin on olemassa oikeat ja väärät vastaukset, ja mielipideasioihin on olemassa erilaiset vastaukset, ei ikinä tai vääriä. Sitten jos nämä kaksi kategoriaa menee sekaisin, niin saattaa ajatella, että mielipideasioihin on olemassa oikeat ja väärät vastaukset. Ja silloin kun ajattelee näin, niin on valmis siivoamaan väärät mielipiteet pois. Ja silloin päätyy kohti totalitarismia ja kaikkea semmoista vasemmistolaisuutta. <laughs> no niin. tossakin, <laughs> mut, <laughs> mut, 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 mut tossakin on sitten semmoinen, että... Kato, mitä on tapahtunut. No okei, okay, niin okay, okay, siis... no, kommunismi ei ole kyllä päättynyt oikein kovin hyvin. Ei, eikä mikään, ääripää ei ole hyvä, että esimerkiksi niin kuin, et me, me vasemmista lait, <coughs> se ei oikein päättynyt hyvin. Niin ollaan, no, siis, no joo, mutta siis, esimerkiksi kun me ollaan niin kun Suomessa, me ollaan hyvin oikealla puolella spektrumia varmaan kaikki tässä huoneessa, mutta sitten jos me mennään nytkin muualle, niin me ollaan ehkä hyvin vasemmalla. Ja esimerkiksi Jenkeissä niin saattaa olla jossain tilanteessa vaikka mun mielestä parempi, että ihmiset, ketkä nojaa enemmän vasemmalle, saa enemmän valtaa, koska mun mielestä tämmöinen tasapaino on kaikista tosi tärkeää. Mm. Ja, ja Suomessa, että ei, eihän hän niin ole se, että maltaisi niin kuin ihan sika oikealla Ei. Mun mielestä ainakaan. Niin se on, se on, tai se on sekin on niin vaikka että mit, mitä on, mitä tarko tarkoitatko siis oikealla olemisella mahdollisimman vapaita markkinoita ja, ja yksilövapauksia vai tuleeko tähän jotkut maahanmuuttokysymykset sellaista mukaan? Niin tavallaan siinä on sitten ongelma, että sit kun sulla on se vaikka oikeastaan on, niin sitten sun pitää ottaa tavallaan se koko kenttä, ja kokoomusta, niin sitten sun niin. pitää ottaa niinku kaikki, miten, minkä takana ne niin seisoo so, se siinä. Olisiko, olisiko tämä helpompi kysyä silleen, että jos sä saisit ihan päättää, että se, miten asiat on nyt Suomessa vai nyt Jenkeissä, niin kumman sä valitset? Ehkä sitten silleen, jos nyt vetää ihan karkeasti. No ilman se. muuta menisin sinne Amerikan suuntaan, no. siis sääntelyn poistamisessa ja kaikessa sellaisessa että verotuksessa ja niin poispäin. Siis Suomihan on sosialistinen maa. Mm. Eli ajatelkaa nyt, että täällä on maailman kuudenneksi korkein vero, kokonaisveroaste tai saattaa olla jopa enemmänkin tällä hetkellä. Ää, siis ja mo monessa mielessä se vapaa on niin yksilön vapauden ja mahdollisuuden vaurastumisen. Jos ajattelen, että, että Yhdysvaltojen perusidea on se, että yksilölle annetaan – mahdollisimman suuret vapaudet toteuttaa unel niitä unelmia ja haaveita, mitä hän itse elämässään haluaa. Ja valtion tehtävä on oikeastaan varmistaa, että kukaan ei vie häneltä niitä pois – niin Suomessa se on toisinpäin, että yksilön tehtävä on vaurastuttaa valtiota ja tehdä hyvinvointivaltiosta hieno ja mahtava juttu. Hyvinvointivaltio on loppujen lopuksi vaan kiertoilumaan sosialismille. Ei, jos jos sivuaireena nyt tulee se sama määrä kodittomia kuin Jenkeissä, mitä aika älyttömästi jos siellä käy, niin onko se edelleen se... Suunta enemmän se, jos nyt ottaa riippuu missä osavaltiossa. Eli jos mennään Michiganiin ää, muistaakseni, niin mä kerran nimittäin selvitin tämä Michigan, joka on suurin piirtein Suomen kokonen, niin siellä ostovoima on huomattavasti korkeampi kuin Suomessa keskimäärin, mutta asunnottomuus noin samalla tasolla tai ihan pikkusen korkeampi. Kun taas sitten, jos mennään vaikka Kaliforniaan, niin siellähän on valtava määrä asunnottomia, mutta sehän onkin demokraattijohtoinen osavaltio. <GGY grape> mä, en, mä en tiedä, vasemmisto on väärässä Ivanin mielestä siis selkeästi. Joo, iä. kyllä. Mulla oli ehkä kuin pointti, mutta mä, mä oon saattanut... Saattanut unohtaa se jo. mutta... Ja, siis no, kun oikeistolaisuuden se, se, aina se ongelma on tietenkin se, että mitä tehdään niille, jotka ei pärjää siinä kovassa, järjettömässä, älyttömässä kilpailussa. Mm. No, tietenkin me autetaan niitä ihmisiä, jotka ei siellä pärjää, mutta vain niitä ihmisiä, jotka ei pärjää, eikä niitä, jotka pärjää jotenkuten. Ja, ja Suomessa autetaan niitäkin. Nythän tämä on loistava esimerkki, tämä sähkötuki esimerkiksi, joka nyt jaetaan mm. tuosta noin Kyllä. vaan minäkin saan sitä sähkötukea. Niin. Tarvinko? En varmasti tarvitse. Mutta sieltä se vaan tulee. Mä en edes pysty luopumaan siitä. Niin se... Niin, että... Voiko niin... se vaan antaa sen pois silleen, että sä lähetät se johonkin oman veroon ja sitten niin pitäkää vai tella, Ei, sitä ei voi tarvita. tehdä, koska se on sidottu sähköyhtiöön. Sitä, että sähköyhtiö tekee sen poiston sulla seuraavassa laskussa. Okay. Niin se, se, menee väkisinkin. Ja kaikki maksaa taas sen yhdessä. Mm. voithan niin... sä hyvä poseerata, että sä laitat kaikki hyvän tekeväisyyteen. Mm. Sä niin se vastaava sun niin niin, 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 tehdä, joo. saat pari vasemmista lähes twitter seuraajan ne <laughs> ensimmäiset. <laughs> mutta mut, mut tohon, että et mieluummin niinku Jenkkia logiikka kuin Suomen, mutta eikö suomalaiset aika onnellisia? Vaikka täällä, on, vaikka täällä, on, ongelmia, niin eikö meillä ole asiat hyvin? Ja eikö jenkeissä ole melkein niinku enemmän ongelmia? Ja tuo on vaikea vertaus, koska jenkit on iso kokoinen Suomen tämmöinen täällä pohjoisessa, mutta eikö me mene hyvin kuitenkin? Vai meneekö? No kyllä, kyllä. Kai meillä siis ihan, ihan hyvin menee. Ei siinä mitään, että ei tämä mitenkään mikään tota, siis verrattavissa oleva kammotuspaikka ole. Mutta siis se, täällä voisi mennä paremminkin. Ja se, se sitten, se hienosäätö mun mielestä tapahtuu siis vapauttamalla asioita eikä rajoittamalla ja sääntelemällä niitä lisää. Ja sitten tietysti yksi siis vaurastumisen hankaluus täällä on, ja se johtuu siis niin kovista tulonsiirroista ja, ja siis progressiosta verotuksessa, että käytännössä on siis silloin me tietenkin tasataan sitä täältä vauraiden päästä, pudotetaan sitä mahdollista vaarasta ja nostetaan sitä toista päätä sieltä mm. ylös. Kyllä. Eli tuloeroja pitäisi kasvattaa ilman muuta Suomessa, ja sillä tavalla me saataisiin Tänne lisää miljonäärejä, lisää vaurautta ja kaikkea semmoista, ja Lamborghiniä tänne ajelemaan. Mm. Siin, tosta. Siin, siin, niin kuin mitään, mitään, mä en ikinä ole ymmärtänyt, että mitä se, vaikka mä olisin koko yhteiskunnan köyhin, mutta jos mulla on kuitenkin riittävästi, niin mitä sitten? Mitä silloin on väliä, että jollain on sata asuntoa? Mm. Niin, niin kyllä, jos se niin kuin huonompi pää sieltä pärjää, niin. niin se on tosi hyvä, että koko kansa vaurastuu, mutta mitä jos se niin kuin huonompi tulosten pää lähtee tippumaan, niin miten me pystytään auttamaan heitä sitten siinä tilanteessa. Mitä tarkoittaa, tarkoittaa niin tippu, jos heidän elintaso tippuu sillä kustannuksella, että tuloerot kasvaa valtavasti, niin sitten se alapään niin kuin heikommassa asemassa olevien tulot tippuu tai heidän niin kuin mahdollisuudet. Mm, – mun, tota mun mielestä vaikea mitata, koska siis mitä tarkoittaa elintason putoaminen? Tietysti silleen, että ei, ei saa niitä hyödykkeitä palveluita, mitä sai aikaisemmin, niin ei saakaan mm, nyt sitten ei. uudestaan, ää, niin tietysti se pitää taata, että ni, niin ei kävisi, että, että sitten jossain vaiheessa vajotaan ei-ihmisarvoiseen elämään. Semmoinen taso pitää koko ajan pitää siellä alimmallakin Joo. mahdollisella tasolla. Mutta se, että joku huitelee sitten kymmenen tenniskentän ja 15 huvijahdin kanssa jossain aivan eri sfääreissä, niin siinä vähän huitelee. Ii. Että, kyllä. Niin, niin. kyllä. Jos nyt täällä on jotain janttereita kuuntelee, ketkä ovat vaikka valmistumassa lukiosta, niin tähän väliin pitää kiittää meidän jakson yhtä nimittäin LUT-yliopistoa, jossa moni varmaan tietää, että meitä opiskelee tutaa ja Teemo opiskelee kauppista ja jos kiinnostaa tämmöiset talousaiheet, niin kannattaa ehdottomasti myös tsekata Lutti sit sitä yliopistopaikkaa harkitessa ja Teemu ja minä ainakin voidaan meidän, meidän kokemusten tota, perusteella suositella lämpimästi. Kyllä ja paras ruoka löytyy. Se on kyllä tuo, että me käytiin tuossa tota, unikafeessa Teemun kanssa ja siellä oli tämmöisiä kalapihvejä, ja sitten se luki että saat vain kaksi kalapihviä. ja Lutis mä voin panit otta. kymmenen, ja niin kuin kaikki tyytyväisiä. <laughs> no, siis Lutis on tosi hyvää ruokaa oikeastaan. Kyllä. Kannattaa olla syömään, vaikka opiskele. Niin. Ei se maa <laughs> paljon maksaa. Niin paljon se maksaa siis ei opiskelija Tiedä, onko se viisi vai seitsemän euroa, mutta... Törkeä hyvää niin. ruokaa verrattuna siihen, mitä täällä on Helsingin niin. päässä. Kyllä, kyllä. Ja siis eikö se ole vähintäänkin valtion tota, no, niin subventoimaa? Tees? On. Kuitenkaan niin, että verorahat hyötykäyttöön. Just ehdottomasti, <laughs> ehdottomasti, kyllä. <laughs> Ö, hypätään sitten vielä, vielä niin tähän talouden hoitamiseen ja eri näkökulmiin. Sä ennen tuota, kun niin puhuttiin vähän asuntosijoittamisesta. Joo. Niin onko sun mielestä asunto ylipäätänsä hyvä sijoitus? Suomalaisilla on aika merkittävä osuus niitä varallisuudessa kuitenkin kiinni niissä seinissä. No kyllä, se voi olla ihan yhtä hyvä sijoitus kuin mikä tahansa mukin sijoitus. Että en, en, mä näe eri sijoitusinstrumenttien välillä sinänsä mitään väliä sillä, että onko se asunto vai osake vai korko vai mikä se on kunhan se tuottaa rahaa, niin silloin se on hyvä sijoitus, ja asunto voi tuottaa rahaa. Kyllä. Se riippuu kaikesta useimmiten hankintahinnasta, että hankintahinta on liian korkea, jolloin vuokratuotto esimerkiksi jää liian pieneksi, niin mm. silloinhan se ei ole hyvä sijoitus. Muun. Toi sun mm -hmm. tuottaa rahaa on mun mielestä hyvä spesifiointi, koska – kun mä sanon, että suomalaisilla on merkittävä osa varallisuudesta niin seinissä, niin. niin nehän ei ole sijoitusasuntoja, vaan se on se tönttärö, missä asut. Kyllä. Joten sitten niin täsmennys, että onko oma koti hyvä sijoitus? Aa. No on, on sen takia, että, että tota, tietysti se vapautuu ainakin muualle, mutta jos me ajatellaan, että sä että vuokralla, kun kuitenkin jossakin pitää asua, niin, mm. niin sitten mä en oikein keksi mitään perustetta, miksi maksaisi siitä jollekin toiselle, jossa voit sen saman rahan säästää koko ajan itsellesi. Niin. Ää... Siellähän on joku matemaattinen mahdollisuus, että vuokraasuminen kraasuminen- ja vaihtoehtoiskustannus, eli kaiken sen rahan sijoittaminen vaikka jonnekin muualle, mikä olisi kiinni omassa asunnossa, niin se voi olla tuottoisampaa, niin. mutta se on melko vaikeaa. Kyllä, se voi laskea. Toteuttaa. Niin voi semmoisia tilanteita tulla, se riippuu myös koroista ja kaikesta sellaisesta. Mm. Mm. Eh, mutta varmaan keskimäärin se on ihan hyvä idea ostaa itselleen se asunto, riippuu toki mistä sen ostaa, minkälaisia ja niin poispäin, mutta yleisesti ottaen varmaan ihan all right. Eh, mutta siis sijoitusasunnossa se homma on kokonaan sitten eri aina, että Äh, musta tuntuu, että se, äh, ihmiset saa sellaisen virheen, ei nimenomaan ymmärrä esimerkiksi vaihtoehtoiskustannuksen käsitettä, että mistä se raha on pois. Ja sitten toinen, toinen, minkä mä oon huomannut asuntosijoittajilla, siis ne ei ole ehkä asuntosijoittajia, vaan ylipäänsä vaan saanut esimerkiksi ostanut nuorena yksiön itselleen, sitten muuttanut äh, mennyt parisuhteeseen ja ostanut tämän ihmisen kanssa kahdestaan kaksi on ja näin se yksi on jäänyt sitten vuokra-asunnoksi tai sijoitusasunnoksi ja se tuottaa jotakin ja sitten ne muutamien kymmenien vuosien päästä huomaa, että juman kautta, että arvo on noussut näin ja näin paljon, olipa hyvä sijoitus. Mm. Ja ne ei koskaan tule ajatella, että paljonko se sama raha olisi voinut tuottaa jossain muualla. Ainoastaan se, että se on tuottanut jotain, tarkoittaa niille, että se on hyvä sijoitus, mm. vaikka se ei tietenkään tarkoita sitä, että se olisi sijoituksena hyvä, jos se Jep. tuottaa vain jotain. Mutta siis asunnoissa Yksi merkittävin etu mun mielestä on, siis, siis on kaksi merkittävää etua, on siis tavalliselle tämmöiselle yksityissijoittajalle on velkavipu. Eli voi saada, totta kai osakkeisiinkin voi saada velkaa, mutta huomattavasti huonommilla ehdoilla, ja se on paljon paljon riskinpääpeliä. Eli voi saada koht, aika hyvillä ehdoilla, asuntoihin saa siis velkavipua, mikä tarkoittaa sitä, että sä pystyt ikään kuin sen oman pääoman, mikä sulla on tässä, kun sä saat siihen velkaa päälle, niin sen oman pääoman tuotto räjähtää aivan uskomattomiin sfääreihin sen Kyllä. velan ansiosta. Kyllä. Ja tällä tavalla sitä tuottoa saa kerrytettyä tässä ja heti. Kun taas osakemarkkinoilla, jos sä panet sen oman pääoman sinne, vaikka tuotto voisi olla kovempi, niin se korkakorolle efekti, joka lopulta tekee sen rahan, tulee vasta pitkän pitkän ajan päästä. Eli siis mm. sanotaan, sä 60-70-vuotias, niin kuin lähellä kuolemaa. Niin mitä sillä varallisuudella tekee siinä vaiheessa? Eli tämä on se, kun se voi kääntää velkavivulla toisinpäin ikään kuin sen käyrän. Sit tuotto on täällä aluksi korkeasta, lähtee laskemaan, niin tämä on asuntojen yksity. Ja toinen on sitten, että se on ainoa verovapaa, ää, verovapaa tota, noin niin instrumentti, mm. mitä on. Eli, eli siitähän saa myyntivoitto verosta vapautuksen, kun asuu kaksi vuotta omassa niin, asunnossa. Hypätään seuraavaan kohtaan. No, no tämä sivuttiin jo, että tämä on aika hyvä juttu, eli velkaraha. se hy hyvä vai huono juttu? Me voidaan perkaa nyt tätä pikkasen, pikkasen aikaa vähän syvällisemmin sitten. Et ihan, et, no onko se hyvä juttu? No mulla on siis oma kokemus. Mä oon seilannut tuurilla tässä tämän läpi. Eli mun, mun tota, sijoittamishistoriahan menee niin, että mä tosiaan pokerilla tein jonkun verran pääomaa. Ja sitten rupesin sijoittaa sitä osakkeisiin ja tuotti ihan finea ja ei mitään. Ja sitten rupesin just miettimään, kun korot oli silloin nollassa, että et juman kautta, että joku antaa mulle rahaa nollan prosentin korolla ja minä saan sen sijoittaa vaikka seitsemän prosentin tuotolla, että tämä on aivan uskomattoman hyvä diili. Ja näin mä sitten että mä että mä realisoin kaikki osakkeet. Ja käytin ne sitten asuntosijoittamiseen siten, että maksimi velkavipuoka oli 90 pinnaa suurin piirtein, niin velkaa siihen päälle. Mulla oli melkein miljoona, jossain sitten velkaa ja asuntoja, siellä sun täällä. Ja, ja tota, hyvin meni, ei mitään ongelmaa ja rahaa tuli. Ja Sitten mä realisoin ne asunnot muistan itse asiassa sen, sen takia, että niissä velkaaste putosi liian matalaksi. Mm. Eli kun tullaan sinne sen 50 pinnan velkaasteen kiepukoille, niin minun mielestä silloin oman pääoman tuotto on liian pieni ja pitää tehdä jotain, kun realisoida se asunto, taattaa lisää velkaa ja, ja jotain. Niin mä realisoin ne asunnot juuri ennen tätä, kun nyt ne korotähti nousui. En mä edes tajunnut sitä itse, että kuinka suurella riskillä sinne itse asiassa mentiin koko ajan koska mä en ollut ikinä elänyt muussa kuin nollakorkoympäristössä. Mm, en kyllä. mä tiennyt sitä, en mä edes tajunnut, että ei tarvitse nostaa kuin kolmeen neljään pinnaan korot. En mä ois ollut mitenkään kusessa, mutta tuottohan olisi niin kuin romahtanut saman tien. Aika ja. mielenkiintoinen, että sä oot vielä meitä vanhempi, kun mekin voidaan sanoa, että me ollaan eletty aina nollakorkoympäristössä. Säkin niin. voit sanoa, että sä oot elänyt aina, että ne on oikeastaan ollut semi-pitkää. Joo, nollakorot. totta kai mä oon elänyt silloin, kun on korot ollut vaikka 15 pinnaa, mm. mutta ei se ole koskettanut mua mitenkään, Niin, kyllä, niin mä olin niin. lapsi silloin. Mut, mutta tota, mä oon toisaalta nähnyt sen mun vaikka vanhemmista perheessä, mitä se on aiheuttanut. Sehän aiheutti siis talon menemisen ja muuta kaikkea semmoista. Että. Mutta siis joo, eli, eli velkaraha on totta kai hyvä, mutta siinä pitää ymmärtää, että siinä mitä enemmän velkaa, sitä kovempi riski aina on. Kyllä. Että täh, eihän, sijoitusinstrumenttien välillähän ei ole mitään muuta eroa kuin riski ja verokohtelu. Kyllä. Ja, ja kun kasvatat vero riskiä, niin saat kovempaa tuottoa, jos pystyt, pyrit saamaan matalamman verokohtelun, niin saat kovempaa tuottoa. Mitään muuta eroa ei ole. Yksi itse asiassa aika tärkeä pointti tuohon, kun sä oot nyt selkeästi kertonut sun, niin tästä poliittisesta suuntautumisesta, ei varmaan kellä ole epäselvää, että oikealla vai vasemmalla, mutta yleensä niin oikeistolaisia tai sijoittavia ihmisiä niin kun puhutaan etuoikeutettuna ja että kaikki on saatu eikä mitään ole tavallaan ansaittu, niin Sä et ole ilmeisesti tai mä, mä oon käsittänyt, että sunkaan taustat ei tosiaan ole ollut niinku tällaisia etuoikeutetta, vaan sä oot oikeasti niinku grindannut itselle sen ja sä arvostat sitä, mikä sitä sanotaan, kun on lähtökohtien tasa-arvo tavallaan. Että mm. Joo, kyllä. Siis mullahan on, tota, äh, mähän on suorastaan uhri tässä. Äh, mä muuttaakin <coughs> vielä kaiken lisäksi. Niin, mut joo, siis mun lapsuus ei tosiaankaan ole ollut mikään, mitään niin kuin ruusilla tanssimista. Et se on aika, äh, sanoisin... Tais, sanotaan että näin, että, että, jos syntyy Suomeen tai saa asua Suomessa, niin on joka tapauksessa 0,1 prosentissa mm, silleen, maailma, maailman, kaikista ihmisistä. Mutta Mut sä et syntynyt Suomeen. Niin, en niin, syntynyt Italia, että mm. se on vielä parempi, kuin velkarahaa menee sinne päin, tämä tota, EU-velkarahaa. No, niin, <laughs> <eli. laughs> mutta siis, äh, joo, eli tosiaan mun lapsuudessa asiat ei ollut mitenkään kauhean hyvin, että, että tota, Mut se oli ihan full-time alkoholisti, kuoli etanolin yliannostukseen itse asiassa sitten lopulta. Ja, ja tota sitten mun isäkin on ollut, hänkin on jo kuollut siis oikea isä, mutta hän oli mielisairas siis, ihan oikeasti mielisairas. Ja kaikenlaista tämmöistä, että se ei ole mitenkään ollut stabiili. Mm. Eik, eik, enkä mä ole saanut mitään, mitä kutsuisin sitä tämmöiseksi äh, intellektuaaliksi pääomaksi sieltä ei ikinä. Äh, Tämä voi olla vähän niin kuin heavy-versio, se ei ole ihan näin hirveätä, kun se kuulostaa tässä, mutta kuitenkin ei sieltä mitään ponn ponnahduslautaa ole tullut. Ja, ja, ja tota, onnekkaiden sattumien ja sitten ehkä osittain oman, niin kuin no, omien avujen kautta, niin sitten mä oon saanut lutvittua asiat johonkin suuntaan, mutta se, se pointti ehkä tässä on se, että, että se on täysin tuurilla seilaamista, jos, jos ei tule sitä benefittiä sieltä, lapsuudesta, Niin mä olisin ihan yhtä hyvin voinut päätyä siis hautaan tai vankilaan 25-vuotiaana. Mm. Se ei ole mitenkään ollut poissuljettu vaihtoehto. Et itse asiassa tässä se, mitä on käynyt, niin mun yliopistoon pääseminen, pääsin yliopistoon joskus parikymppisenä, niin se on muuttanut sen koko, koko tota elämän suunnan. Okay. Ja sekin on valtion aikaansaannosta, että jos, jos olisi tämmöinen jenkkisysteemi itse asiassa, missä mennään stipendeillä muilla, niin eihän mulla olisi ollut mitään mahdollisuuksia. No ikinä. niin, <tavasti> <tavasti> onks <tavasti> mitä, <tavasti> sieltä sit, isän murhaa tehdään tässä sieltä. Tuota vasemmista niin, hän... Sieltä, sieltä tulisi vasemmista myönteisiä. On siinä siis, on hyötyä. Ehkä siis mä ajattelisin sen nykypäivänä niin, että maksuton koulutus ei ole hyvä juttu, että yliopistosta kuuluisi maksaa, ja sitten sitä rahoitetaan velalla, ja sitten maksetaan sitä velkaa takaisin, jos tulot jossain vaiheessa ylittää jonkun tietyn rajapyykin esimerkiksi. Niin silloin se ihminen, joka hyötyy sitä koulutuksesta, myös kustantaa. Mm. Nythän se menee niin, että minunkin koulutuksen on kustantanut pateputkimies jossain, joka ei hyödy sitä mitään. Niin, kyllä. Eh, mutta siis joo, joo niin äm, en mä ajattele, että no siis voihan jotkut olla etuoikeutettuja jossakin suhteessa ja, ja, ja sitten jossakin muussa suhteessa taas ei. Se on mahdoton ikään kuin niin monen muuttujan yhtälöön, että ei saada sitä selville, mm. missä suhteessa olet etuoikeutettuja, mm. ja mitä ikinä olet. Ihmiset on jossain asemassa ja sitten ne syntyy erilaisilla henkisillä kyvyillä, eri ulkonäöllä, kaiken, kaiken maailman jutuilla. Sattumakin vaikuttaa siihen vielä. Niin se, mitä sitten politiikalla tehdään, tasataan sitä lähtöasetelmaa riittävästi, mut, mutta ei liikaa ja sitten se siitä. Kyllä. Joo. Loistava tuommoinen viimeinen yhteen tuossa. Tota, meillä on jäljellä vielä klassikka kysymys, mikä nyt jälleen kerran mitenkään liittyy tähän meidän aiheeseen, mutta me aina kysytään tämä. Eli, eli, mikä on sun mielipide kryptovaluutoista? oh, <laughs> <Aijaa. laughs> No äkkiä mä en miettä, mutta mä en näe siinä mitään eroa ra rahan ylipäänsä, esimerkiksi niin kuin valuuttaa muuten euro tai mikä valuutta nyt ikinä onkaan, mm. niin mi mitä eroa kryptovaluutalla on siihen valuuttaan? Mm. Että jos, jos, jos kryptovaluutta on pontsihuijaus, niin kuin ne sanoo, niin miksei sitten myös eurolle pontsihuijaus? Eh. Niin, periaatteessa on niillä molemmilla aika pyramidihuijauksenmaisia ominaisuuksia, mutta se on vain, että sitten fiat-valuutalla, eli eurolla dollarilla, niillä on se valtion tuki siellä takana, niin. mikä sitten, rahahan on lupaus siitä, että joku maksaa jotain joskus jollekin, mm. Ja käytännössä se on se siis systeemi, niin se perustuu luottamukseen. Jos meillä on valtiot siinä alla, niin se luo sen luottamuksen. Aivan. Ja sitä kautta sitten Fiat-valuutat nyt toimii näin isossa skaalassa. Ja, ja, ja sit pohditaan. Mutta peruslogiikka on sama kuin Totta kai niin. peruslogiikka on, on niin kuin hyvin samanlainen, mutta sitten se on vain niin digitaalinen muoto. Mm. Niin, ja mitä tapahtui Saksassa aikoinaan tuota inflaation takia, niin kun se mm. luottamus romahtaa, niin, niin ei saa rahalla olekaan enää mitään arvoa. Kyllä, että kannetaan sitä kauppaa. Niin, mm. se on mielenkiintoinen, että onko inflaatio sitten huono vai hyvä asia, koska yleensä nämä kryptouskovaiset sanoo, että tämä on nyt niinku deflatorinen, että tätä ei tule lisää, tai ne ehkä niin kuin bitcoinuskovaiset enemmän. Mutta sitten toisaalta, kun on hyvä asia, että meillä löytyy sitä tasasta inflaatiota, niin se voi olla myös huono asia, että sieltä ei... Niin kuin bitcoinissa ei näkyisi sitä inflaatiota. Niin, toi, toimisto valuutta, että sitä ei kannata niin. käyttää sitä rahaa, että se vaan kasvaa arvossa koko ajan. Mm. Niin, niin, siis kyllä inflaatio on mielestäni siis välttämätön osa, ja ei, ei inflaatiota tulisi mitään. Ain, ainakin nykysysteemi. se on kiinnostavaa, niin. että et pystyisikö joku tuommoinen muuttaa sen koko tilanteen, että me ei tarvitakaan inflaatiota enää. Mä en tiedä, niin, mä, en, mä en ole tarpeeksi... Mutta mikä se etu olisi teksiä. mikä, mikä saataisiin siitä, siitä uudesta systeemistä? Että inflaatiossahan kai kuitenkin olennaista on se, että se on hallinnassa. Mm, se, että on, kuinka monta prosenttia se on, on yhdentekevää, kunhan tiedetään, kuinka monta prosenttia se suurin piirtein on. Joo, se kyllä, riittää. Niin. Kyllä. Joo. Mutta tässä kohtaa... Ivan, Noniin. kiitos älyttömästi tästä vierailusta. Tämä oli loistava kuulla, kuulla sun viiltäviä mielipiteitä ja, ja sä et tiedä <coughs> kuinka monta hyvää TikTok-pätkää mä se alku, meni, se alku meni vähän pitkäksi selittämiseksi Ei moraalista, se, ää, mutta mä en tiedä se edes loppujen lopuksi. Me lopuksi, lopuksi, lopuksi. Yleisö huutaa <coughs> myös Puopolo-kanavaa mutta Ai tällä joo. hetkellä vasta YouTubessa, niin käykää seuraamaan Puopolo-kanavaa. Käykää seuraamaan myös Twitterissä, varmaan Ivan Puopolo vai oliko se? Joo, on se on mulla jo. on kaikki tämä, että Ivan Puopolo. Kyllä. No niin. jos kertaa puupallo, niin ei, ei löydy <laughs> Käykää ottaa haltuun, mutta Ivan, kiitos ja kaikki kuuntelijat ja katsojat. Kiitos, että jaksatte katsoa tänne asti. Ja muistakaa tilata se meidän YouTube-kanava, tykätä, kommentoida joo. ja antaa spotifys niitä tähdiä. Spotifys-tähdet on tärkeää. Kyllä. Kyllä, kyllä, koska se auttaa meitä tavoittamaan lisää ihmisiä, algoritmit tykkää siitä ja toivottavasti mekin saadaan lisää tämmöisiä mahtavia vieraita. Ehkä Ivan tulee se, uudestaan, uudestaan niin. myös sitten meidän vieraamme. Kyllä, kyllä, niin Ivan tulee. Mä uudestaan. tulemme sinne lounaalle sinne Luttiin <laughs> ja Joo, loistavaa. Meillä on siellä myös sitten studio. <laughs> kyllä. Mutta joo, kiitos jo. ja nähään ensi kerralla. Kiitos. Samuro.